20 000 sun huoltohommat jatkuu. Vaihdellaan moottoriöljyt ja suodat. Tervehys vuo. Joo, nyt se olisi vuorossa sitten moottoriöljyn vaihto tuon hatsuun. Niin se on tehty se jakopia ja peräöljyt vaihdettu, niin otetaan vielä ja vaihdetaan nuo moottoriöljyt tässä jaksossa. Sitä varten mulla on tuolla jo ollut hyllyssä on moottoriöljyä. Sitten on uusi suodatin. Ruvetaanpa kahtelemaan. Sillähän meillä on peräöljyroppu. Siihen käypi 16 mm avaa. Sitten mulla on tässä öljyntiputusastia. Ja eihän se ota kun tippaattaa öljy poikki. Yritetään olla sotkematta ihan joka kohta. Ei pahasti. Moottoriöljytti ihan öljynnäköiset tuntuisi olevan. Tiputetaan tuon luotunne alas. Katsotaanpas kohta, annetaan öljyjen valuta poikkin. Otellaan sen aikaa ja jatketaan homma sitten. Sieltäpä ne ruppee olemaan valuutettuna. Roppuun pisti uue tiiviste. Tästä on tästä Piltimän alumiiniprikkasarjasta tullut monnen kohtaan käytettyä nyt. Tippoja vielä tulee, mutta lykästään enimmät poikkeen ja pistetään roppu takas paikalleen. Nuuh, eiköhän se siellä pysy. Sittenpäs minä pyörätän konetta vähän toistepäin, niin nähdään suoratie muut paremmin siellä. Ja meillähän on tuolla suoratie. Tosiaan tuolla noin. Mä muistaakseni ruilla ottaa vähän ikävästi tuonne kopaan pohjalle öljyä. Pistetään sinne vähän paperia, niin ei ihan niin pahasti olisi tuolla pitkin poikin valuu sitä sitten. Se on tuolla vähän huonosti. Mä taisin viimeksikin vähän epävirallisesti tehdä tämän tälle.
ihan sen verran löysellä, että sai pyöriteltyä sormin poikki. Tehdäänpä tämä sopii tätä tulemaan. Nui. Eikä jää viimeksi ollut tarvikesuodatin. No ei sinne nyt älyttömästi mennyt. Vähän se meni paperi, öljy. Viimeksi mä edes valua vähän joka kohtaa sitä. Nyt meillä on Tohatsu originaalisuodatin. Otetaan purkista pikkusen sormenpehän öljy. Pyöräytetään tiivistepinta. Nui. Eiköhän se ole sillä sen verran kiinni, että kellä vielä kerran. Sen verran kiinni, että öljy pysyy sisäpuolella. Laitetaan Tohatsun tätä orkkisöljyä sinne. Ostin silloin, kun tuo aikaisempi se huoltofirma VML-sponsori lopetti Kuopiosta, niin silloin oli alennusmyynnissä siellä tavarat, niin silloin jonkun purki ostin tuota öljyä. Kaavoin sen tämmösen kannu. Se tuo yksi kannu ei muistaakseni ihan ylärajia. Tai yksi tuo pikkusen vajat litran purkki ei nouse ihan ylärajia asti. Öljy, mutta minä katson öljyt sitten keväällä, kun koneen pistän perään tuonne. Niin tarkemman määrän sitten. Se on sinne kipattu. Tyhjä on kannu. Tuolla on öljytikku. Kerkis valuuttamaan joka kohta öljyä. Minnekään sitä meni. Sitten se mietit tuo öljykorkki paikalla.
Se ei ole ihan ylärajassa, en tiedä saako sitä selvää. Ei tosin tiedä, onko tällä hetkellä ihan suorassakaan, mutta pikkusta vaijaksi jääpi, mutta tuollakin pärjää kyllä jo. Kylläpä sillä ruppas öljyt olemaan. Keväällä kun tarkistaa. Tähän muuten jakohinnan vaan yhteydessä. En hoksanut kahto. Tämä vaijeri jäi kulkemaan tästä kannakke ympäri täältä nää. Se alkuja oli tästä pultin takka. Se jää tuon kopaan ja tuonne väliin. Siinä on tuo suojamuovi, se kyllä liikkuu siinä, mutta sen käytin tuosta nuo käännistimen kaksi pulttia irti. Vähän longisti ja työnsin sen tuonne väliin. Se jäi väärään väliin silloin. Se kulki tästä tosiaan tästä jostain vappana tästä välistä. Nyt pistin sen samalla lailla kulkemaan kuin se oli. Joo, nyt on meillä olisi koneöljytti vaihtunut. Eli oikeastaan ennen olisi tähteenä nyt sitten tuo vesipumpun siivapyörän vaihto. Sitä voitaisiin katsoa tässä jossain vaiheessa, kun minä kerkiä. Nyt on tuossa sauna taas lämpimässä, niin taidan siirtyä saunan lauteelle löylyttelemään. Tässähän tämä mahtuu olemaan, niin jatkellaan aina pikkuhiljaa eteenpäin näitä hommia tässä. Ei ole varsinaisesti kiirettä eikä urakkahommia. Kerkiä tässä samalla hyvin kuvailemaan sitten, kun ei pidä liikaa kiirettä. Eipä mitään. Kiitoksia kun kahtelit videon. Palautan tuossa taas aiheeseen. Morjens!